Beckman Optimi-poimulevyjen mitoitusohjelma löytyy helpoiten kotisivulta osoitteesta beckmansteel.fi ja yläpalkissa sijaitsevasta menuvalikosta ja siellä olevasta aineistopankista. Samasta paikasta löytyy myös muut ilmaiset Beckman mitoitusohjelmat sekä kevytorsille että liittolaatalle. Ohjelmasivun yläreunassa on useita välilehtiä, joiden mukaan mitoituksessa edetään. Vasemmassa reunassa on tietoa laskurista välilehti. Projektitiedot välilehdelle voidaan täyttää projektin tiedot, valita rakenteen tyyppi ja levykentän leveys, joka vaikuttaa kiinnikkeiden määrälaskentaan. Mitoitusvälilehdellä valitaan eurokoodin kansallinen liite sekä luotettavuusluokka. Mitoituksen taipumarajat ovat oletuksena euronormin mukaiset, mutta niitä voidaan tarvittaessa muuttaa. Rakennetiedot välilehdelle syötetään rakenteen jännevälit, ulokkeet ja tarvittaessa kattokaltevuus. Lisäksi näkymässä syötetään tukileveydet ja jatkostyypit. Muutokset voidaan tehdä jänneväli kerrallaan tai halutessaan useampi yhdellä kertaa. Mikäli haluat, että Beckman kantavat poimulevyt toimivat mitoituksessa kattoristikon yläpaarteen nurjahdustuentana, valitse tämä. Valitsemalla U-profiilin poimulevykentän vapaaseen päätyyn, päästään parempaan mitoitustulokseen. Syötä rakennuksen leveys. Sivuttaisvoiman osuutena paarteen puristusvoimasta on oletuksena 2%. U-profiililla on 3 eri paksuusvaihtoehtoa. Tämän lisäksi syötetään puristusvoima yläpaarteessa. Jos puristusvoima ei ole tiedossa, voidaan se laskea yläpaarteen puristuskapasiteetin mukaan, teräksen myötölujuus kertaa poikkipinta-ala. Kiinnikkeet välilehdellä pääsee valitsemaan terästukiin ja jatkoksiin sopivat kiinnikkeet. Kuormat välilehdellä lumikuorma voidaan valita paikkakunnan mukaan, joko Suomen tai Viron euronormin kansallisen liitteen ollessa valittuna. Kuorman arvo voidaan syöttää myös vapaasti. Kuorma lisätään laskelmaan klikkaamalla Hyväksy. Samalla tavalla voidaan lisätä myös muut kohteessa vallitsevat kuormat. Poimulevyn oma paino tulee mukaan automaattisesti, eikä sitä tarvitse itse lisätä.
Mitoitusvälilehdellä valitaan valikosta poimulevy ja klikataan Mitoita painiketta. Mitoitus tehdään aluksi ohuimmalla raaka-ainepaksuudella. Valitsemalla joko 1 tai 2 vaiheen optimointi, etsii ohjelma kullekin poimulevypituudelle optimaalisen paksuuden. Poimulevyjen kantavuutta voidaan lisätä myös limittämällä niitä sivusuunnassa. Valmis laskelma voidaan tulostaa PDF-muodossa. Laskentamalli voidaan tallentaa tiedostoon tai sieltä voidaan avata vanha malli. Oikeanpuoleisessa ikkunassa rakennemalli limityksineen näkyy rakenne- ja kuormat välilehdellä. Verhokäärät välilehdellä voi valita eri kuvaajia. Tulokset välilehdellä näkyy numeeriset tulokset. Poimulevyvälilehdellä voi tarkastella peltiprofiilien poikkileikkaustietoja. Lisätietoa kantavista poimulevyistä löytyy kotisivulta suunnitteluohjeista.